No kun musta tuntuu, että sä et oikein aina kuuntele. Kuuntele? Siis miten niin en kuuntele? No esimerkiksi toukokuussa, kun meillä oli se ranskalaisten keissi, joka tehtiin ihan järjettömästi ylitöitä, niin sitten kun mä sanoin siitä, niin sä lykkäsit mulle sen IT-kehityskeissin ihan järjettömällä aikataululla. Kyllä mä siitä selvisin. Niin. Ja hyvin selvisitkin. Kaikki hyvin. Joo. Eiku ei. Kun musta tuntui siltä, että sulla on niin kiire, että mä en saanut sanottua. Siis kyllä mä kuuntelen. Siis kun joku puhuu, niin mä kuuntelen. Sä sanoit siitä palautteesta. Ei ole mitään kehitystä, ellei saa palautetta. Mulla tää on tää, niinku mun johtamisen ihan strategian ihan ytimessä tämä, että on avoimet ovet ja että jokainen voi tulla puhumaan vapaasti. Niin mikä sulla oli se ongelma?